Mitä mies? Mitä äijä? Me ollaan menossa Traveler-klubiin viettämään iltaa with touristy and friends. Selitä drippi. Juu. Tää on Cortez. Mä sain tän mun tärkeältä ystävältä. Sit back. That's me. Se on se, joo, se edisoveteltu. Sitten tää lippis mä ostin. Oh shit, mä oon nähnyt ton mun TikTokissa. Siis bro, mä lainasin sulle bro. Okei. Tää on eksklusiivista. Jatka vaan, ei mitään. My bad. Nää housut. Tahto, eikö siitä funny? Keneltä noi housut on? Ne meni pieneksi yhdeltä mun friendiltä. Se on mun hyvä kaveri, tiiäksä. Sitten se antoi mulle, mä sanoin, että hei. Mikä se friendin nimi on? Siis Venä on se on vaan lainannut drippi jengiltä. Kato. Fitti pölli. Kaikilla ykköset päällä, eiks niin? Hell no. Ei oo. Vittu sun ykköset. Ei, ainakin ne on mun kakkoset kyllä, mä säästin. Me shootattiin justiin. Huomenna tulee ulos YB Flaco. Ja nyt me mennään tekemään vika shutdown, vikapäivää. Mennään Grand Prix on täällä. Yes! Me mennään. Yes! Tää kaveri näyttää vähän bisiltä. 227. Miten näyttää multa? Miten näyttää sulta? That's what I fucking like, man. Kuunnelkaa, jos te haluatte tää lippis tulee ulos, Soittakaa Lokolle. soittakaa Lokolle. Me hoidetaan se teille. Tää lippis tulee ulos 227. Loko hoitaa sen teille. Vai mitä ikä? Yes. Noniin, lähdetään. Taksi on varmaan tullut jo. Suomi, musta on vielä, mulla silti on monen mielestä vuohi. Mä en sanonut mitä mä sanon. Pelttu äässä pienestä asti. Pelttu äässä. Ei. Pelttu äässä, bro. Bro, ensinnäkin, neis nää mua. Suoraan Darkest Man. The real Darkest Man. Tätä ei selittää oraa. Mä en tiedä. Se on vaan vittu musta. Nyt me ollaan täällä. Kyllä täällä on pitkä jono tällä hetkellä. Mutta me ei jonosta, bro. Kerro niin. Joo, tänään mennään tyhmässä. Me ollaan nyt jonossa. Tää on kriittinen jono. Tää on se, mikä definaa sun auraa. Jos sulla on liikaa ongelmia, älä edes mene klubiin. Jos sulla aura, minä mä vien viipäkkiin. Tässä näkee sun päivän kohtalo. Destiny. Yksikin miinus aura. Jos meille sanotaan suoraan, ei oo mitään niin. Kävele. Mä soitan. Ja jos ei vastaa, Traveler. Mä löydän teet. Mä tiedän mistä toimista. Mä löydän Traveler, bro. Aura Dev. Ei mennyt niinku piti. Ei, tää ilta ei mene huonosti. Ei voi. Ei voi mennä nää huonosti, bro. Ei voi. Pettymys. Mitä mieltä sä oot? Mä odotin tätä oikein. Bro, jengi kelas, ne on normiäjiä, meni jonoon. Mä luulen mä normiäjä. Tää luulen normiäjäksi. Jengi luulee. Loppujen lopuksi me ollaan Kokkolassa. We don't know shit. Joo. Bro, yesterday sleep. Today, she touristy. Touristy the best. What you speak? What you speak? Why you You speak? understand me? You understand me? Don't worry. The boss gang. Onko striimi päällä? Nah, but on video, bro. Vittu mitä helvettiä. Joo, tervetuloa! Tänään näyttää siltä, bro. Skidin loppu meininki tälleen, bro. Ei mitään, nothing special, bro, tiiätsä? Okei. Bro, onko hälikkä paikalla, hä? Mä toivon se ei oo paikalla, bro. Äsken mä näin jotain sivarimeininkiä, bro. Jos Doverilla Bikella keikkaa, vittu mennään tyhmäksi. Kyllä me mennään tyhmäksi, Olkaa vaan valmiin. Jos te haluatte mennä lavalle, sanokaa, mä oon tanssimassa. Meillä on video, broski. Onko tää striimi? Ei mitään. It's cool, man, here. Kuva ei oo striimipää. Eli tänään ei oo striimipää. Ai vittu. Mut me ei tiedä missä me ollaan. Mennään katsomaan. Dora the Explorer. Flick, Janne. Sä tiedät mitä sä haluat. Fuck off! Me vittu huomaisi. You got that shit. Suoraan mikään linka, bro. Suomi striimaajat täällä. Vittu saa. Mitä tehdään? Kuvataan sun kotiin, niin meillä on pelkässä saa. Sitten saadaan varmaan. Bitch!
Vamos, LMT Jansu feedback! Me reagoidaan! Tässä on Mikki-pelin video. No niin, kyllä, me ollaan back. Selitä mitä käy. Mut sä hait. Ja nyt meillä ei onko. Mr. Superman. LMT, what's up? LMT, Nolla Studies. Shout out Turisti, shout out Traveller, shout out Magic City, shout out LMT, shout out Bryssel. Te ette oo nähnyt tätä äijää yli vuotta täällä. It's been time, bro. Tärkeä kysymys. Kumpi on pitää? Tärkeä kysymys. Kumpi on pitää? Pitääkö ottaa lippis vai? Ota lippis pois. Shit, no sama vitus. No sama vitus. Sama vitus. Sama vitus, bro. Shout out LMT, bro. Tänään tulee shutdown. No shutdown. Tää pitkiä kavereita täällä näin. Vähempiä joo. Veli, jos te haluatte hypättyä. Niin me tullaan lavalle. Ollaanko me menossa lavalle? Kyllä me ollaan menossa. Kyllä me valvotaan. Sanoiko se? Mitä heille? Stara in the building, bro. Badu LMT reunion. Joo, meillä on diili, bro. Meillä on diili. Tuossa tulee. Meillä on diili. Oi. No se back in the finish. Jos ollaan rehellisiä, siitä on punainen äisä, on se kaikki pisteitä. Kaikki. Onko se turre? Onko se turre? Kiitos, Reni. Mitä? Okei. 4 kertaa on kuunnettu. 4 kertaa. Tää kaikki hyvin. Ei boss. Kaikki sairaat musavideot on tältä kaverit tästä. Kaikki sairaat. Mistä on logo taas? Katso. Mashallah. Kuuntele meidän kamoa. Tuntekin niin me oltiin pettyneitä. Missä tää? Jotenkin mä kuulen jo jengi on striimissä. Tästä kun ollaan vittuttavat tuista poliisista. Ei käy. Toivotte stadionissa. Aivan huomenna, bro. Huomenna liikenteen taas. Te lämmititte stadion, te lähette. Joo, nää tuli lämmittää stadion, niin te lähtee. Ei tee reilu. Ilman mua. Ei tää on reilu. Ei tänään me lämmitetään. Joo, tänään me lämmitetään. Kattila halli. Lämmittyy. Mitä sä oot sanonut? Tailin, bro. Tailin? Meno. Okei, meno. Hei. Reittaa. Yes. Come on. Tailin.
kun seläs on paperi, joku huone lisännyt sitä mujota. Kiitos turisti, kiitos Traveler Club, kiitos Magic City. Mun nimi on Pysse. Italian team, sano sitä tiramisus. Ne haluun lähtee kimpaileen, mut on vetävi kanavipuu. Kaisit pakittaa, mut mä sitä. Sheri Italia, haluun chillaa mukassa. Mikassa, sun kanssa se kevään You're
Ei saa ikinä pysyä paikoillaan. Liike on aina lääke. Ennen kuin sulle melkein niiden päässyt jotain vikaa. Mitä sositaan, jonka jälkeen ne viilasikaan. Kun ne näkikin se sun visio on hyvä vika. Tulevaisuuden suurin! Mä olin jo mun nimestäni suurin. Mitä sä riehut tuolla? Se oli joku. Mä teen mitä kaikki tekee. Ja Joo. vai sitten mä ollaan. Se oli sun. Tää on Tää on vittu kuuma.
Kaikki pitää... Teet sä duuni, bro. Pitää halua. Facts. Muistakaa olla oma ittenä aina. Be yourself. Oo oma ittees, eli erilainen. Jes, jotenkin myös Ja näin, ilta on ohi, pitkä ilta vai mitään. Mä tiedät meininki. Shatamando. Tiedätkö sä, me toi klubi jatkuu vielä, mutta sä lopetat bängän. Kyllä, tuolla oli skenippäin yllättävän paljon. Osa LMT pitää mennä nukkuun, bro. Pitkä matka huomenna. Pitkä matka. Nagolai, puoli vuotta sitten me oltais jääty tuonne koko silkkisaa. No, of course. Tää vaan, tiedätkö, Tehkää tää duunit, lähtekää nukkumaan. Hyvä. Ei mitään muuta. Tää stadimatka oli crazy, bro. Crazy, saatiin liikaa aikaiseksi. Sanotaanko eka, kuka tuli striimiin? Turista. Kuka? Kai sulla se Mr. Traveler himself. Kuka? Mr. Traveler. Miten sanoi itse Mercedes. Mr. Meininki? Sen jälkeen, tänään bro, rankka reaktio videosta ulos. Sen mä voin sanoa, että tää kanava on underrated. Bro. Kyllä me tehdään matkoja tänne, mutta me katsotaan Kokkola seuraavan kerran. LMT! Belt to ass.